takas ensi viikon alussa se raha 10. Miljoona. Tää on maksaa 15 €, ihan elää kuvaa. Minussakin. Ei vaan Päivi, oikeesti. Tiedätkö, mä oon maksanut aina velat takaisin. Oikeesti. Älä huolehtia koko ajan. Ja mun takia meni kouluun. Ei vaan mä maksan takaisin. Älä huolehtia. Ei vaan oikein elää tänä kuvaa. Vittu, että tää häpeä. Oikeesti. Kyllä hyvä. Pala. Ei, Päivi, voitko oikeesti? Ei mä näin 10 vittu. Joo. Mä maksan takuusi. Tavuilla, tai että mä myin sen pois vastuun ja annan sulle rahat. Joo. Ei. Ottaa vähän myös. Niin. Vähän myös. No. Elää. Ei. Ei.